tässä taas. Trumpihan on Yhdysvalloissa päättänyt aloittaa sellaisen jutun, että se aikoo julistaa Meksikon huumekartelli terroristeiksi. Tämä olisi sellainen tapaus, että silloin se mahdollistaa tiettyjä toimenpiteitä niitä vastaan. Niin kuin katkaista rahavälityksiä tietyille henkilöille, jopa alkaa niin kuin surmata niitä tässä vaiheessa. Ja yleensä se normaali juttu, mitä terrorijärjestöille tehdään. Ja tämähän on aika raju liike tietyllä tavalla. No, Meksiko on aika hemmetin yllättynyt tässä vaiheessa ja pitää tätä, että heikentää Meksikon itsenäisyyttä tai terrorismin määritelmää, koska se pelkää, että no, kohta amerikkalaisia droneja, ilmavoimia ja erikoisjoukkoja alkaa tulla Meksikoon, että mitä siinä, että tämä ei ole niin innostunut, että mitä tämä nyt oikein tarkoittaa, että tällaiset hemmetimoiset seuraukset. Niin. Huumekartellit, niin kuin mä oon puhunut Meksikon tilanteesta. Meksiko on menettänyt joissain tapauksissa väkivaltamonopolinsa niille. Huumekartellit määrittelee jo, ketkä pidätetään, ketä sallitaan tulla kaupunkeihin. Kun ne yritti pidättää sen El Chapon pojan, joka on nyt huumekartellin johtaja, siellä tuntui hemmetimoinen ammunta ja lopulta ne joutui päästämään sen vapaaksi. Presidentti sanoi, että tuki määräystä ja niin poispäin. Ja sitten se poliisi, joka pidätti sen, niin 155 luotia ammuttiin siihen. Tai ainakin sen autoon, missä se oli. Joo, kaikki lähettää viestin. Huumekartelit hallitsee, valtio ei puutu niiden asioihin. Tai sitten sille käy huonosti. Ja tässä vaiheessa niin kuin jotenkin kuvittelisi, että Meksiko tajuu, että ei hitto, tämä homma on karannut käsistä. Ja se ei voi myöntää sitä virallisesti, kun Trumphan tarjosi jo apua, kun ne mormonit telotettiin suurin piirtein. En tiedä, oliko se minkälainen erehtyy, kun vai oliko ihan tarkoituksella. Mutta lapsia ammuttiin. Eli aika karuksi on mennyt tämä tilanne tässä vaiheessa. Eli Trump aikoo terrorismijärjestöjen luokitelmalla saada sitä jotenkin sitä valtavaa huumekauppaa ja muuta kuri. No, en tiedä onnistuuko se, koska no, Yhdysvalloissa halutaan käyttää kokaiinia ja muita huumeita. Yksi ratkaisu olisi tietenkin, niin kuin jotkut puhuisivat, että laillistettaisiin se. No ainakin silloin saataisiin ne rahat pois mutta kartelleilta, mutta joo, olisiko siinä vähän muita seurauksia siinä vaiheessa. Mutta miten tässä sitten pitäisi tehdä? Trumphan yritti talibanien kanssa neuvotella. Pitäisikö sen yrittää sitten huumekartellien kanssa neuvotella, koska Meksikon hallitus ei nähtävästi pysty siihen. Mutta mitä huumekartellit haluaisi? Niin kuin, että pelastetaanko ne sitten, että niin, lopetatte huumeiden myynnin ja muita vasta, ette lähdetä Yhdysvaltoihin. Tai me ruvetaan tappamaan teitä. No, se voisi jossain tapauksessa toimia. Mutta jotkut puhuvat, että huumekartellit saattaisi myrkyttää huumeet, jotka se lähettää Yhdysvaltoihin, että ihmisiä kuolisi siihen. No, sitä ei tiedä sitten, miten siinäkään. Ja yrittäisikö se tehdä Yhdysvallan Trumpi tehdä niiden kanssa sellaisen diilin, että niin, jos kerrotte niin kuin verkostosta tämä muista, me otetaan teidät niin kuin turvaa ja niin kuin pelastetaan ja annetaan armahdus. Se on vähän aika rajua, mutta toimisiko se vai tuleeko sillä vaan uusia huumekartellijohtajia ja niin poispäin. Ja kartellithan pelkää, niitä on pysyttävä vallassa niitä johtajia. Jos ne poistuu vallasta, niin heidät syrjäytetään. Ja tässä tapauksessa syrjäyttämisellä tarkoitan sitä, että katso hauta aavikolla, jos se hyvin sattuu. Tai sitten mielenkiintoisesti muukaroitu ruumis jossain, joka laitetaan esille jollain sillalle tai maantien varteen tai johonkin muuhun vastaavaan. Ja sillä puuttuu luultavasti vähän tiettyjä ruumiinosia. Eli tämä on aikamoinen sotku sinänsä. Mutta tämä terrorismin mulokittelu on niin kuin, että tässä Meksiko pelkää, että maine menisi ja muita vastaavia. Talous ja turismi, koska silloin terrorismi määritellään, se laittaisi pakotteita tietyille henkilöille, joita se epäilee, että terrorismiin liittyvät. Ja korruptio Meksikossa on niin hemmeti isoa, että tulisikohan sille mielenkiintoisia nimiä sille listalle. Ja sillä vaiheessa alkaisi vähän hallintoakin vähän pelottaa niin. Nyt, ai niin se sijainen, joka oli, tai se päätyyppi, niin, tai sen apulainen ja muita vastaavaa joutui terroristilistalle. Joo. Ehkä tässä on jotain, mitä pitäisi tietää, ja sitten kansakin voisi vähän suuttua siitä, että hemmetti, mitä teidän hallinto nyt oikein tekee, että tällaisia on tullut listalle. Joo, siitähän tulisi mielenkiintoinen sotku siinä vaiheessa. Ja tässä tapauksessa, että mitä pitäisi tehdä? Meksiko on niin kuin myöntää, että joo,
ne on karannut käsistä ja huumekartelit toimii niin monella tasolla yhteiskunnalla ja omistaa yrityksiä ja muita vastaavia, jotka on sitoutunut siihen lailliseen bisnekseen. Ja niiden kanssa voi olla tekemisissä sivullisetkin ja muita vastaavia. Ja siinä vaiheessa, kun ruvetaan ampua kovilla, niin sivulliset alkaa olla vähän tulilinjalla. Ja siitä ei tule kovinkaan mukava tilanne siinä vaiheessa. Ja tämä olisi niin kuin Meksikolle niin kuin kasvojen menetys niiden poliitikoille. Eli Yhdysvallat tarvii tulla pelastamaan Meksiko, koska terroristeilta, koska huumekartelit on suoraan sanottuna sellaisia jossain määrin. Trump ainakin pyrkii nimeämään. Ja kyllä mä en oikeasti pidä siinä vaiheessa, kun ne rupeaa telottamaan lapsia ja tekemään hemmetimosta ihmiskauppaa ja huumekauppaa ja silpomaan ihmisiä. Kyllä mä rupeen vähän terrorismiksi sitä luokittelemaan jossain vaiheessa. Tämä ei juuta hemmetin ikäväksi. Ja jotain tarvitsisi tehdä. Ja Meksiko ei siihen tunnu pystyvän. Korruptio ja taloudellinen tilanne ja muu yksinkertaisesti tekee, että se maa ei lähde kehittymään. Ja tässä vaiheessa jokainen ymmärtää, minkä takia Trump haluaa sen muuri siihen maahan. Ja sitten oikeasti harkitsee, että ehkä pitäisi ruveta tekemään jotain, kun Meksiko ei siihen vaan pysty. Joo. Oikeasti mulla jäi pelottamaan yksi mahdollinen seuraus. Ai koko Eurooppakin jossain vaiheessa joutuu se siinä, että se pohtii, mitä Lähi-idän tai Pohjois-Afrikan tilanteen, mitä niille pitäisi tehdä. Pitääkö meidänkin ruveta muureja ja ruveta tällaisia iskuja tekemään jossain vaiheessa. USAhan yrittää pakottaa NATOa ja eurooppalaisia muutenkin nostaa puolustusmäärärahoja. Onkohan se sitten seurauksena? Tai miten ne sukellusveneet, jotka tulee Etelä-Amerikasta huumeita tuovina tänne Eurooppaan. Siitähän rupeaa vähän mielenkiintoinen tilanne tulemaan. Eli tämä on, voi olla sellainen asia, että Eurooppakin joutuu vähän miettimään. Niin, pitäisikö huumejärjestöjä ja muita vastaavia luokitella oikein terroristeiksi kokonaan, että voitaisiin jotain tehdä niille, koska ne tuntuu olemaan, että ne karkaa koko ajan käsistä pahemmin. Tässä kaikki. Jatko.